Peukalopotilla lähdetään. Okay. Viisi sanaa, mitä mieltä Saara on näistä, ja Meri arvaa. Nenäpää pukea. Paljasta mitään. Mutta nyt tulee kysymys, no. Kun te menette naisiin. Ei, Meri Aalto, se on ihana. Mutta se on kaunis. Ai Meri että, Aalto. Tietenkin. Laulussaksi on tuon syvä merihuoka. Entä kummalla teistä on painavampi kaasujalka? Eli en osaa ajaa, mutta ajan ylinopeutta aina melkein. Miten Englannissa se vasen liikenne? En aja siellä todellakaan. Mutta onko tämä nyt se kysymys, mun pitää keksiä nyt ei, joku? Ei, sun tarvii keksiä, jos ei ole mitään. Mutta sä voit keksiä vaikka... Niin, sitten se on semmoinen hetki, kun mä keskityn ja käyn biisejä läpi ja meikkailen rauhassa ja näin. Että jos mun pitää joku valita, just. Niin se on se. Mut valit. Totta, mutta molemmat on tosiaan ollut tosi niinku 50-50. Ois. Ois ollut. Mm, sekin on kyllä. Totta. Tutti juttu show. Totturra. Aika lähellä. Se oli mun mielestä oli aika hyvä. Se oli niinku... Niin vaan. Saara otti